mitä ihmettä, fuck you! Hei, mä oon taas kaikille Turtle Elkerä Kingdom Hearts Final Mixin blimpari. Liikkuvatte siihen, että me päästiin Holobashin läpi, mutta joku teistä sanoikin kivasti, että meidän pitää vielä mennä sinne takaisin. Elikkä sieltä saa ton Oblivion, ton Keybladein, joka on tällä hetkellä tehokkaampi kuin mikä meidän nykyinen Keyblade on, mutta se ei ole niin tehokas kuin esimerkiksi se yksi Keyblade, jota mä en oo siis hankkinut. Joka on tuo... Mikä sen nimi oli? Se oli joku... Onko se Divine Rose? Niin se taitaa olla niinku tehokkain, koska sitä on nerfattu nytten aika paljon sitä kuulemma tässä Final Mixissä sitä Oblivion Keybladea, joka on tosi outo. Eli se oli se Keyblade, mitä Riku käytti, eli meidän pitää mennä sitten takaisin etsimään se, joka on silleen jei! Orikarum! Tuo oli muistaaks joku itemi, mikä niinku... teki jotain siistiä. Silleen, mä kyllä tiedän, mistä minä puhun silleen. Se oli joku juttu, mikä teki jotain siistiä juttu. Katsotaas, se oli... Se, muistaaks se lisäsi jotain? Missä se on? Se viimeinen? Op! Rare most valuable you... se oli vaan itse synteesissä. Okei, okay, whatever. Okei, okay, Maikari, onks sulla mitään sanottavaa? What a mysterious mural! It's almost hypnotizing! Really? Onks toi sun systeemi vaan? Really? Okei. Okay. Eli nähtävästi... Onks se täällä? Minne meidän pitää mennä? On! Joo. Eli meidän pitää täältä hakee seuraava Navigee-shippi-osaa, että me päästään sinne Holobashiin takaisin, koska meidän pitää kuitenkin mennä sinne. Jei, Navikumi! Eikä meidän pitää muutenkin mennä sinne takaisin. Joten se pitää sitten... Katsotaan muistako mä siinä vaiheessa, kun mä oon siellä. Että niinku... Että mä haenko mä sen sieltä. Moi. Let's go back and join the others. We should rest up. Okei. Okay. A light at the end of the tunnel. Oh, your grandma's story, right? That's right. We were together. You know what's funny? I looked everywhere for you, but you were with me all along. Finally, we're together, Kairi. Now, it's time to get Riku back. You think it'll ever be the same again between us? Nope. He's lost his... Ei tuu todellakaan. When I turned into a heartless, you saved me, remember? I was lost in the darkness. I couldn't find my way. As I stumbled through the dark, I started forgetting things. My friends, who I was. The darkness almost swallowed me. But then, I heard a voice. Your voice. Aww. You brought me back. I didn't want to just forget about you, Sora. I couldn't. That's it! Our hearts are connected. And the light from our hearts broke through the darkness. I saw that light. Aika iso, niinku, iso kompromissi, minkä sä vedit tosta. Darkness, a light shines within. I guess it's more than just a fairy tale. Well, let's go! Yeah, let's go! You can't go. Why not? Because it's way too dangerous. Come on, Sora. We made it this far by sticking together. You can't go alone. Kairi, even if we're apart, we're not alone anymore, right? I can't help? You'd kind of be in my way. Okay. You win. Onneksi Kairi on tosi ymmärtäväinen ihminen näköjään. Take this. Joo. It's my lucky charm. Be sure to bring it back to me. Don't worry, I will. Jee, yeah, kyllä mä sen tuon. Promise? Pinkki promise? Come on. Don't ever forget. Wherever you go, I'm always with you. Joo, that's so cute. Jee, yeah, me saatiin Oathkeeper. Saatiin uusi Keyblade. Tääkään ei muistaaks se on yhtä tehokas on kuin se... Tuo... Oblivion. Sora Kairi, I'm sorry. Minä en tiedä, miksi minä kuulostan tältä, mutta minä... Is this the afterworld? Pimeys teki minulle tällaisen äänen. I'm not ready, not yet.
Not only I see Sora and Kairi one last time. Riku, can you hear me? I'll be there soon. Who is that? I have the other Keyblade. The one that belongs to this world. I've been trying to get through to you, but the darkness in your heart kept me away. Who are you? What's happened to me? Your heart won the battle against the darkness, but it was too late for your body. That's why you're here. In this place of darkness where hearts are gathered. Pikkasen ois pelottavaa olla tällaisessa paikassa. So what do I do? The door of darkness will open soon, but it's a door we can't enter. It has to be closed from both sides. To do this, you need two keys and two hearts. Maybe you're here for the same reason I am. Maybe it was fate. Fate, huh? You seem to know everything, don't you? Then tell me. Are Sora and Kairi okay? Don't you feel the echoes of their hearts? No toisen vasta on kriipiä. You already know the answer! Look inside your own heart! Pysy kaukana! Jesus! Sora! Ei sä, sä mä en sä tullu noin lähelle. Okei. Okay. Yeah. Riku on vieläkin meidän kaveri. Meidän bestis. En mä tiedä kyllä bestiksestä. Aika lähellä. Se on enemmänkin semmonen... Se on semmonen niinku... arkkivihollinen tai semmonen niinku... Semmonen, mitä myö katotaan koko ajan ylö, niinku, myö katotaan toisiamme koko ajan silleen, että niinku, meillä on joka känää, mutta meillä on oikeesti, ai mennään käsittää toisiamme. Okei, hyvä, se oli kiva. Nähtiin se, joten mennään pois. Hetkinen, minne tää vie? Tää vie sinne... Magician Study? Jep, tää vie sinne. Okei, whatever. Niin nyt, kun me saatiin ton Navigami, me pystytään tekemään silleen, että me mennään takaisin tonne Sidin luokse, Sidi asentaa sen ja... Sit sen sellaista. Siis me päästään menemään taas Hollow Bastioni uudestaan, joka tarkoittaa sitä, että me ei voi sinne niinku edelleenkin takaisin menemään. Reit, hop. Kokeillaan hyppiä nämä. Joo, sehän meni hyvin. Se meni heti ekalla virheen. Blup! Blup! Se on muuten hauska, että toi niinku nopee uimisanimaatio muuttui silloin, kun me tota, saatiin se swimmy-komento tuolta sieltä pikkumereneiden alueelta. No moi, kiinnosta tapella! Fuck you! Mä tekee olla. Heippa. Tää on sinällään tosi kiva, että niinku... Se on niinku joka kerta, kun mä niinku nyt nauhoitan tätä, niin mä haluan nyt tosi paljon nauhoittaa tätä sen takia, että mä haluan niinku nopeasti saada tän niinku hoidettua läpi. Ja sit mä samalla tuntuu tosi haikeen, että mä en niinku tää on loppusuoralla, mutta samalla tuntuu tosi pelottavalle, että mulla olisi edessä Kingdom Hearts 2. Joka on tosi pelottava. You found it, alright, I'll go fix up your ship. Se niinku, mikä siinä on pelottava, on se, koska Kingdom Hearts 2, muistaakseni on vähän pitempi kuin tää. Ja se on just hirveä niinku, se on pakko olla awesome, you can go, get going anytime. Kid, I gotta say, I wish you didn't have to face all this alone. Niin, se on tosi pelottavaa niinku ajatella just se, että... No niinku... Että Kingdom Hearts 2 jo rupesin pelaamaan. Totta kai se varmasti tulee joskus, mä en ihan sata varma, haluanko mä sen niinku ihan suoraan tän jälkeen niinku aloittaa. Vaikka hirveen paljon tekis mieli, mutta sitten musta tuntuu, että mulle tulisi liian semmonen... Niinku... liian semmonen liika Kingdom Heartsin jono semmonen viba, että mä saisin liikaa sitä niinku Kingdom Heartsia niinku kerralla, koska musta tuntuu, että siellä välillä tämänkin nauhoittaminen on ollut silleen, että vaikka tätä on kiva nauhoittaa, onks se tää se varpauli? Vai tää? That's just tää. En mä tiedä. Mennään tuonne, katsotaan. Niin se sitten niinku tulee se juttu, että niinku, että välillä tuntuu, että taas mun pitää pelata tätä, mutta nyt esimerkiksi mä oon yllättävän paljon nauttinut tästä niinku koko tämän pelailuajan, että se on niinku yllättävän ollut niinku just mulle itselleni niinku ollut se, että mä oon nauttinut jostain pelistä niinkin pitkään, niinku vaikka mä oon nauttinut aika pitkään. Esimerkiksi hyvä esimerkki on tällä hetkellä, vaikka tästä on lähes yhtä paljon jaksoja, mutta on Mario Maker. Mario Maker aina välillä tuntuu tosi ärsyttävälle nauhoittaa, koska ihmiset oottaa, tai siis, älkää kestäkö väärin, mä todella paljon tykkään, että ootatte niinku tota... Okei, pitkä meitä ei ollenkaan tuota. Niin että te ootattekin niinku Mario Makeria. Tosi moni teistä on tullut kahtomaan Mario Makeria mun kanavalle, mutta mä jossain vaiheessa haluaisin niinku, että mun kanava olisi tiedossa. Niinku, ois niinku...
niinku mun kanava ei olisi pelkästään semmonen, että niinku ihmiset tulisi sinne katsomaan Mario Makeria, koska mua ärsyttää se, jos niinku kanava, joka on munkinlainen kanava, niinku joka, jota mä pyrin siihen, että se olisi niinku moninainen, siinä on monenlaisia erilaisia pelejä pelattavana ja semmosia, että niinku mä olisin paljon kaikille kahtomista. Ja mua ärsyttäisi se, että niinku mun kanava tiedettäisi vaan Mario Makerista. Esimerkiksi just sen takia niinku just varmasti aika, sinällä aika monia ärsyttäisi varmaan se, niinku, jotka on niinku nauttanut esimerkiksi pelkästään Minecraftia, että heidän kanava tietää vain Minecraftia, heidän on tosi vaikea liikkua poikkeen siitä, joka on niinku ollut heidän kanava, että he ovat tulleet suosioon niinku Minecraftin kautta, mutta sitten heti, koska se on tullut suosioon siitä, niin heti, jos hän yrittää tehdä jotain toista sillä samalla kanavalla, niin se tarkoittaa sitä, että niinku se on todella, tosi monesti ammutaan alas ja nopeasti. Että ihmiset on silleen, minä tulen kaatumaan tänne Minecraftin enkä mitään muuta. Mä en halua, että mun kanavalle tapahtuu sitä Mario Makerin kanssa. Totta kai sitä on kiva nauhoittaa, mutta se todella nykyään enemmän ja enemmän puuduttaa mua. Ja mä en halua sitä, että peli puuduttaa mua, kun mä pelaan sitä. Koska se on se pahin, mitä sä, jos sä niinku teet YouTube-videoita ja sä teet varsinkin niinku tämmöstä Let's Play-juttua. Koska Let's Play aina tulee pelattua tosi paljon pelejä. Tulee tosi paljon pelattua pelejä, tosi paljon niinku tulee nähtyä erilaisia pelejä. Tulee huomattua sitä, että miten sitä oikeesti hakee. Että totta kai niinku, tai en mä tiedä onko tää kaikille, mutta joillekin niinku esimerkiksi mulle itsellenikin mä pelasin jotain pelejä niinku sen takia vaan, että ne oli suosittuja. Se oli tosi huono juttu, mä olin hei, mä olin aloitteleva, siitä on jo monta vuotta kun mä aloitin. Mä olin aloitteleva ja totta kai sitä niinku sitä, silloin ajattelin sitä silleen, että hei jos mä pelaan tätä, niin ehkä ihmiset tulee kahtomaan mun kanava. Ja mä niinku halusin vaan tosi kovasti enemmän niinku yhteisöä tänne mun kanavalle. Ja nyt mulla on se yhteisö, jota mun ei tarvi edes yrittää sellaista, että totta kai se olisi niinku ois periaatteessa saisin enemmän katsoja, jos mä tekisin jotain vitja Grand Theft Auto vitosta ja tällaista tai niinku jotain tosi suosittua peliä, niin saisin totta kai varmasti enemmän silmäpareja mun kanavalle. Mä en halua sitä, mä en halua, että mun kanava niinku menee siihen, että mä vaan teen videoita niinku sen takia, että katsojaluvut kasvaisi. Mä en oo sitä varten täällä. Totta kai se on aina hyvä, että jos katsojaluvut ja varsinkin niinku lisää tilaajia tulee kanavalle. Totta kai sehän on aina hyvä juttu meille tubettele, koska se on yksi syy myöskin, miksi mä haluan niinku tehdä tätä, on sekin, että vaikka me tykätään tätä tehdä, niin me myös tehdään sitä sen takia, että niinku mahdollisimman moni tulisi nauttimaan siitä niinku meidän jutusta, koska me ollaan kuitenkin, en mä tiedä voiko Let's Playerista sitä sanoa, niinku sitä, että me ollaan niinku, tai voin periaatteessa sanoa, että me ollaan niinku viihdyttäjiä, me ollaan viihdealalla niinku NS-työskennellään, niin tällä meidän harrastuksella, niin me halutaan kuitenkin, että ihmiset tulisi nauttimaan meidän videoista, ja me halutaan sitä, että myöskin, että me saadaan kerättyä semmonen mukava yhteisö sen ympärille, että me tullaan tänne yhdessä pelaamaan ja katsomaan, kun muut pelaa, ja niinku nauttimaan siitä, että myön, niinku pelaaja itsessään nauttii peleistä, ja tullaan nauttimaan samoista peleistä, mistä te olette esimerkiksi pelannut ja nauttinut. Esimerkiksi just Kingdom Hearts on ollut just siinä mielessä tosi hauska mulla nauhoittaa, koska teitä on tosi moni tullut tälle, jotka on ollut silleen, että okei, mä oon pelannut teitä, te ootte tullut neuvomaan mua ja tälleen tavalla, että se näkee teistä, että te ootte nauttinut tästä pelisarjasta. Ja nauttinut tästä sarjasta, mitä mä oon tehnyt. Niin, se on niin mahtavaa nähdä se, mutta mä en halua sitä, että mun kanava tulee tiedottua vaan yhden pelin takia. Mä haluan kuitenkin olla moninaisten pelien pelaaja, niin kuin mun kanava. Et mä haluan, että mä oon semmonen, mä en oikein tiedä suomalaista, niin kuin vastinetta hyvälle sanalle, mutta englanniksi se on variety, niinku YouTuber. Elikkä variety on niinku, että se on moni, monta asiaa kerralla. Siellähän se meidän kaunis paikka. Niin se on niinku se, se on semmonen niinku variety tarkoittaa, että se on moniosainen, moninainen. Niinku joko striimejä tai YouTubettaja, niin mä haluan olla moninaisten pelien pelaaja täällä YouTubessa. Ja mä en halua olla se tyyppi, joka on silleen, että tää tekee Mario Maker, ja tuu kahtomaan sitä sen takia. Mä haluan, että teistä mahdollisimman moni, joka katsoo Mario Makeria, niin katsoisi myös muitakin mun videoita. Totta kai se on aivan väärin aina yrittää niin kuin sillä tavalla, että niin kuin ne, jotka nauttii Mario Makerista, katsoisi myös muitakin mun videoita. Että jotkut ei vaan tykkää kaikista peleistä, mitä mä pelaan, mutta se on niin kuin mä haluaisin se, että niin kuin te nauttisitte niin kuin yhtä paljon jokaista videosta, kun mä nautin tehdä niitä. Okei, where's Bell? Kessyä tähän peliinkin välillä. Still in the castle! Sä oot seissut tässä varmaan se ajan, mitä mä olin poissa sille. Against her will? No, I think she stayed for a reason. The other princesses are inside as well. I wonder why. Let's go ask them. Mä tiedän jo syyn. Ne on siellä sen takia, että me saadaan sulettua se Cyclin portti. You need my strength. I'll go with you. Okay, Beast. Tai jos mä pidän sut takalalla. Koska mun pitää kuitenkin saada Donaldillekin vitja leveleitä. Alright, mä laitan kanssa täällä. Yay! Joten tää, nyt sitten me nähtävästi just mennään sinne, missä me saadaan haettua se
se Oblivion Keyblade. Alright, let's go back, koska tää oli kiva viimeksi. Wee! Elikkä se on niinku sinällään tosi purtu, että me joutuu menemään koko juttu jälleen kerran alusta asti. Mutta ei tietenkään jouta tekemään niitä puzzleja, koska me ollaan jo hoidettu ne. Se olisi kyllä yksi iso vitja keskisormi tällä pelillä olla kyllä. Että sille, joo, että sä tuut tänne uudestaan tänne paikkaan. Se oot kyllä tekemään alusta aivan nää kaikki. Ja nyt me vihdoinkin saan tää, koska mulla on nämä molemmat. Niin vähän olisi kusipäästä siinä mielessä. Joo, mutta vedetäänpä kaikki ne vähän niinku kaikki ne lift stopit ja tämmöset uusiksi. Vähän olisi kamalaa. Tunne kake. Ja nyt mä nähtävästi saan myös ton tuolta. Koska mulla on tää glide. Koska mä viimeisun olin sen laittaa päälle. Wii! Jee, nyt mä saan tänkin. Mega elixir. No se on kyllä, se on oikeesti hyödyllinen. Hop, wii! Ja blup. Come on, come on. Come on. Yeah. Oh, mä unohin kahtoo sen yhden keybladin. Se minkä mä sain. Ton. Missä? Oathkeeper. 34. Nice. Mutta siinä muistaakseni, kai siinä on jotain yli 40, mikä siinä on siinä... Siinä Oblivionissa. Niinku myös siinä parhaimmassa. Siinä taisi olla vähän vielä enemmän yli 40, mutta ei 50. Kuitenkaan. Mä oon yllättynyt siitä, miten paljon mun muisti toimii. Mä oon ihan niinku oikeesti, mä oon niin super yllättynyt siitä, miten paljon mun muisti toimii. Mut mikä työkin oot? Sä oot uusi vihollinen. Oot sä vanha? Eikö sä oot vanha? Sä oot noita kusipäitä, jotka miten... stallailee pitkiä poikia, oot vaan silleen miten... tekevät tommosia pierureikiä, mitkä pitkiä poikia tästä saiklipille. Ei! Älä vittu tipu! Mä vihaan tuota! Mä vihaan noita vihollisia, jotka menee tolle ulkopuolelle. Sitä ei oo tippumaan sen takia. Mä vihaan noita noin tyhmää. Tossa se on stupid! Se on stupid. Niin tyhmä. Niin tyhmä! Okei. Jei. Nyt vittu, nyt minä en vaan jää tappelemaan. Yksinkertaisesti antaa olla. Mä en vaan jää tappelemaan nää minkä kanssa. Vittu, painu sinäkin hemmettiin saakka. Mä ei kiinnosta. Vaikka siis totta kai. Sehän olisi sitä, että mä saisin leveleitä ehkä ja mä voisin grindata. Musta tuntuu, että mä oon ihan ok. Koska me ollaan saatu kuitenkin niinku Rikukin hoidettua. Mä sain sen toisella kerralla hoidettua. Joten se, fuck you. Mä sain sen kuitenkin toisella kerralla hoidettua, joka on tosi kiva. Että, ja se myös tarkoittaa sitä, että mulla ehkä, mä uskon mun taitoihini siihen, että mä pystyn hoitamaan tän pelin niinku ilman ylimääräistä grindausta. Onko se nyt tänne suuntaan, kun mun pitää kuitenkin päästä tonne ylös. Kait. Ei sä vit alas! Mun piti painaa sitä toista nappia. Ihan väärä suunta. Fuck you. Fuck you, mä en voi tappelemaan, really? Edelleenkin mä vihaan tätä paikkaa. Tää paikka on persen reikki. Come on, bitch, jeez. Bitch, jeez. Vihaan näitä kilpityyppiä yli kaiken. Please kuole. Boosh! Woo! Hyvä, Aku saa heti leveli. Nice. Koska se on tärkeetä, että Aku saa leveli, koska... Aku on nyt ollut semmonen, mikä niinku vaatii sitä leveliä, koska se on niinku ollut heikko leveli sen takia, että... Se on ainut, joka ei oo niinku ollut koko ajan mun porukassa. Hessullahan on nyt leveleitä ja sen takia Akukin varmaan kuolee tosi nopeesti. Mut myös sekinhän siinä on juttu, että... Että Hessuhan on niinku tyylin tankki, tämän pelin tankki. Yeah, vitsi, ota turpa, hä? Ota vähän siitä, noin. Oh shit. Tämä jotenkin niin antikliimattista tapella näitä vastaan, kun silleen kun me ollaan käyty täällä paikassa. Se on jotenkin silleen antikliimattista. En tiedä. Minusta se on silleen. Ja mä vihaan noita lentäviä kusipäitä. Please! Sakli mitä ropeli ihmiset. Vitsi se vaan mitä roundhouse kikkaat mua koko ajan. Jumalauta mitä otus. Ja Aku vaan liitelee tuolla taivas. Ai Aku. Sille sä yrität kyllä mä tiedän, että sä yrität osua tohon viholliseen, mut siinä kun sille rilli. Käsitykset, en mä tonne halua. Ja tästä pitää saa upper level, kyllä kiitos. Eli Habushki. Patsi, hetkinen. Onko täältä mikään nopeampaa reittiä niinku tuonne ylimmässä? Saattaa olla, että mä unohan sen täysin. Se niinku, kun me laskettiin siitä alas niitä... Hyvät. Okei, täällä on pakko olla joku niinku nopeampi reitti, koska me laskettiin ne parit palikat siitä yhdessä kohtaa. Eikö...
Ei, kun meidän pakko päästä sinne yhdelle balkonille kuitenkin. Meidän pakko päästä sinne kuitenkin. Onks tää nyt se... What? Vai onks tää nyt se paikka, minne meidän pitääkin mennä? En mä muista enää, vittu. Siitä on pari päivää. On! Tää on just se paikka. Vittu, Jesus, fuck you. Eiku hetkinen. Vai onko? Fuck, Jesus, mulla on aivan liikaa tyyppejä täällä. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god. Come on, vittu. Oh fucking Christ! Okei, tää oli myös vähän oma vika, koska mä otin niinku liian monta vihollista kerrallaan. Ah, fuck you. Olisiko mulla mitään, mitä tunnen? Saakin kaikki, mitkä on ympärillä, vaan niin ottais tamaa. Okei, okay, okei, okay. No, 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 ei, no tulta, no tulta. Ah, shit. Liikaa ihmisiä, liikaa heartlessia, liikaa kaikkea. Sais noin pitää noin saakli... Sinä saakli... Ah! Oh no no no! Ihan oikeesti, mä vien tätä paikka. Oikeesti, jumalauta! Me tullaan takaisin, kun mä oon taas siellä paikassa, minne mun pitääkin mennä, koska... Ai niin, tuli tässä muuten mieleen tässä yhdessä vaiheessa, että miksi mä en oo käyttänyt summoneita? Se johtuu siitä, että mä en oo niinku... Mä en oo niitä kait... Niinku kait laittanut jotenkin päälle, koska mä en oo nimittäin niinku käynyt juttelemassa silleen... niinku tädille ollenkaan. Joten se niinku saattaa olla se ongelma, miksi mä en oo käyttänyt niitä, plus mä haluan olla masokisti ja mä en käytä niitä ollenkaan. Koska mä oon oikeesti täysin idiootti sen takia. Et sinällään mä oon niinku myös niinku, mä muistaakseni ihan ensimmäisessä kerralla mulle täsmälleen sama juttu. Mä täysin niinku, mä unohin niitten olemassaolo, tai mä tiesin niitten olemassaolo. Mä olin vaan se, että okei, mä uskon, että mä kyllä pärjään niinku ilman niitä. Joten niinku se on vaan kanssa vähän se ongelma, että mä niinku, mä unohan tosi helposti asioita. Ja plus niinku, mä tiesin, että ne on kyllä olemassa, mutta mä oon vaan silleen, että en mä taida niitä käyttää. Totta kai mä periaatteessa voisin ennen kuin me mennään, koska mä muistaakseni myö ehkä vielä men... Fuck you! Niin... Muistaakseni yksi juttu, missä me kuitenkin niinku vielä muistaakseni käydään kuitenkin vielä ehkä Traverse Townissa ennen, koska tässä tämän niinku Hollow Bastionin jälkeen tulee viimeinen paikka, niinku joka ei oo on viimeinen paikka ja se ei oo viimeinen paikka, tai se on viimeinen paikka, mutta se ei oo tämmönen iso paikka. Niin se muistaakseni niinku sen jälkeen, tai tämän jälkeen muistaakseni me vielä päästään käymään Traverse Townissa. Pitääkö jos mä käyn siellä juttelemaan sen kanssa ja vastaavaa, niin en tiedä, katsotaan sitten mitä se tapahtuu. mutta mä oon tosi nyt sillä tavalla. Mutta meillä on vielä vitja siellä Grand Hoysi, joten ottakaa hetki. Okei, nyt me ollaan jälleen kerran täällä. Elikkä videokin me nähtiin. Katsotaan kaikki prinsessat. Te on okei. Moi. Sora, please hurry. Darkness is pouring from the keyhole. It's all we can do just to hold back the darkness. I don't know how long we can manage even that. Alright, I'm on my way. Go, my man. We're counting on your Keyblade Master. In the meantime, we'll do what we can. Ja mä huomaan sen. Tässä ei sitä piirissä keuttelette kaikista, gossippaatte kaikille ihmisille kaikista. Okei, mitäs te? Te olette niinku kaksi niinku vähän niinku tommosen ylellisempää NS-prinsessa. We've been waiting for you, Keyblade Master. Where's Ansem? Gone. When the keyhole appeared, darkness poured out of it. It swallowed Ansem and he disappeared. Though Ansem is gone, the flood of darkness hasn't stopped. We're working together to hold it back. I cannot forget the look on his face. As the darkness engulfed him, he was smiling. Jep, se tykkää semmosesta, se tykkää kaikista pimeydestä, joka vetää sen päin peippua. Alright, okei. Okay. Shit. Ensi taitaa olla boss-tappelu. Jälleen kerran. Tämä loppu ei mitään muuta aukkaa kuin boss-tappelu. Okei, okay, here we go! Oh fuck. Mä en edes muista, mikä boss-tappelu täällä on, koska muistaakseni me ei vielä mennä suoraan Ansemiin. Fuck, miksi mä putosin suoraan? Miksi toi yksi paikka? Toi yksi paikka on ihan tarkoituksella tommonen bamman, et se on niinku, siinä ei oo sitä ennen sitä suojaa, et sä voit tiputtaa tuota tänne alemmalle tasolle. Toi on ihan ilmiselvästi vaan sitä, että se on kusipää. Oi vaat, väärä suunta. Niinku, ihan oikeesti, toi on niinku täyttä typeryyttä toi, et se niinku siinä on tollanen systeemi, niinku brrrr. En ikinä ymmärtänyt tuota. Miksi siinä niinku yhdessä niinku kohdalla tuolla just ylimmässä, miksi siinä ei oo sitä seinää, mikä estää sun tippumisia? Sä voit mennä nopeammin alemmas! No se päästyy ihan yhtä nopeasti, kun sä menet ulos ja hyppät alas. Niinku se on ihan typerä vittu niinku sanno sille, että ei se on sen takia siellä, ei se.
Se on vaan sen takia, että pelitekijät ties, että ihmiset voi puolta siitä, että ne joutuu vetämään tämän saman ringin uudestaan läpi. Pelitekijät ties! Ne on pikku semmosia välillä ärsyttäviä. Musta tuntuu täällä välillä, että niinku, muutenkin Kingdom Heartsin tekijät on ollut sinällään niinku, totta kai edelleenkin ensimmäinen pelisarjassa, mutta osat näistä design choicesta on ollut tosi outoja, niinku siinäkin aikaa, milloin tää tuli, niin on ollut sen tosi outoja. Mä en tiedä, mistä se johtuu, että miksi se on ollut silleen tosi outoja, mutta I don't know. Okei, nyt mä menen tätä kautta. Yeah, mä liidan sun yli. Haista kakka. Okei. Mä en oikein varma, että onko mä valmis tähän boss-tappeluun, mikäli tää onkaan. Okei. Mitä? Antakee olla nyt, herra jestas. Kiinnosta tollanen, mitä tapella lisää teitä vastaan. Ja tässä onkin. Mä haluun tapella noit vastaan. Mä haluun tän kevshagin pakepakepakepakepak. Mä tapellaan sitten, herra jumala. Okei, hyvä, se laittaa aero mulle päälle. Nice, hyvä. Koska yleensä se ei tee sitä. Jesus Christ, että sinä saakin. Come on. Siellä on yksi osuma. Paksia ikä pullukka. Pois. Tuo on ainoa, mitä mä pystyn sanomaan tästä nyt tällä hetkellä. Kuulitteko, miten hienoa on tämä mun tämä kommentaatio? Se on oikeesti sun maailman parasta ikinä. Jesus Christ. Mitä? Toinen? Mä en oo saanut ekaa alas. Mitä toi toinen tuli? Mitä sä vaan seisot siis? Ai, shaggy, pak. Saki Sonic sitten, saki. Jaksa tuolla. Come on, kuole. Please. Ota vähän turpaa. Vähän vielä. Nice. Yes! Saakeli vittu, saakeli wizardit. Tää huone, siinä mitä te teette. Fuck! Saakeli, teitä on niin paljon! There's so many! Come on. Yes! Entä yksi taas, saakeli. Okei, sit sinä siitä. Minäkö ne pullukat hävisi? Ne pullukat on varmaan oottossa meitä tuolla. Jossain tuolla edessä päin, joka on tosi kiva. On aina hauska. Pak! Aku kiva leijalle. Aku kunnon leija. Se on hirveen leija. Sitten saakeli. Mä vihaan tämmösiä vihollisia, jotka kuluttaa aikaa ihan turhaan. Mä vihaan tollasia vihollisia. Ja nää on just niinku embodiment semmoselle vihollisia. Koska ne tolla tavalla vaan niinku pomppii paikasta toiseen. Alright. Pak! Juu, fucking fuck, Jesus Christ! Saakeli. Okei, sä oot sit jo bla bla bla, sä oot hirveen pelottava, ota siitä, saakeli turpas. Nyt loppuu vaan, tosi nopeesti loppuu nämä mun manaat, kyllä kun mä teen tätä Sonicia. Saakeli, mitä pulkka. Pulkka ei se jutu, Joo, sä riehut. Oo, se on niin siistiä. Oo, sä riehut. Oh god. Mikä? Anteeks? Mitä? What the fuck? Mikä sä oot? Näkymätön vihollinen, kun sä oot. Mitä ihmettä? Mikä näkymätön vihollinen tuo oli? Enpä oo aikaisemmin törmännyt tuommoseen. Tai jos on, niin mä en muista sitä ollenkaan. Sakri! Shit! Fuck! Niinku teitä oikeesti ihan liikaa, vittu, voitteko antaa minun olla ja päästä eteenpäinkin tässä pelissä? Fucking fuck! Sakri! Oikeesti, niinku mikä tää loppusuora tässä on? Okei, mä ymmärrän sen kuitenkin. Tää on kuitenkin yksi viimeisiä niinku juttuja, niin kyllä mä ymmärrän. Kyllä mä ymmärrän, että sä haluat niinku testata sun taitoja, mutta haista kakka. Tämmönen taitojen testaminen ihan perseestä. Nyt vittu. Please call up. Yes!
Joka nyt, annatteko mun olla? Annatteko mun olla rauhassa, please? Oh, kiitos. Okei, okay, vihdoinkin mä voin avata tän. Tässä ei kuitenkaan ole mitään tärkeetä edes. Dark Matter, great. Okei, okay, ensinnäkin ite meissä mä tarviin... Etherin käyttöä. Nyrrr, siinä! Use minuun. Voisin periaatteessa käyttää potionkin, koska why not? Great, okei. Okay. Halleluja, mitä ihmettä, fuck you! Voinko mä vaan mennä, Can I just go? Kiitos, mä voin vaan mennä. Tästä tulee taas näköjään tosi pitkä jakso, kun vitja joutuu nauhoittaa saakeli niin pitkä kuin saakeli vitja. Ai niin, sä olit sinä! Tää oli semmonen bossi, että sun pitää mennä tonne päälle seisomaan, koska muuten se iskee... Tää on vähän niinku toi Dragon Maleficent, se iskee ihan hirveesti noilla tota, semmosilla shockwaveilla. Ja sun pitää päästä tänne selkään. Ja niinku näette, täällä on aivan jumalattomasti tätä hellua. Että niinku... Tässä menee mukava aika... Ah god! No! Mä haluun takaisin sun selkään! Sun selkä on kiva paikka! Whee! Vaan selään! Selkään, kiitos! Oh shit! Pysy siinä selänsä! Es yksi sekunti! Suoraan pepun kautta! Niinku... Come on! Fuck! Mä unohdin, että se tekee tollasta! Yllättäen se tekee jotain suojatakseen se selkä! Come on! Vähän liitä! No hyvä! Yeah! Oh shit! Woo! Mikä toi on? Ah shit! Herran jestas! Woo mama! Se menis mä käyn pikkasen lähellä. Woo! Okei, tää tekee damagea. Tää tekee aika järjetöntä damagea. Come on! Jotain vaan! Pientä vaan! Kokee vaan! Chip! Mä en oo sun selässä! Paitsi et mä oon! Mä oon sun selässä! Shit! Fuck! Okei. Okay. Tää osittakin saattaa olla vähän vaikeampi, mitä mä muistelin. Mä muistelin, että ei ollut niinku sinällään niin vaikea kyllä. Niinku bossitappeluks. Mutta joo, näköjään tää onkin sittenkin. Shit! No! Wow, dude! Pitää vähän niinku rauttua. Se on tehty hyvää sun selälle, että sä niinku hyppelet noin paljon. Okei. Okay. Mä varmaan kuolen yhdestä iskusta, että mä niinku nyt osaan asumaan. Bloop! Yeah! Ja joo, niinku JM sanoikin viime jaksossa, että niinku miksi et sä käytä tota... Mä en muistanut ollenkaan käyttää tota pikavalikkoa siinä toisessa Drago, niinku Maleficen tappelussa. Joka tosi, se oli tosi mun moka. Se on täysin mun moka oli. Okei. Okay. Mä en muistanut sitä sen takia, koska mä niinku puoliksi aina unohan, että tässä pelissä on niinku NS joku helpottava asia. Kun mä aina muistan, että on niinku vaikee sen... Ah shit. Hii! Run away! Glide away! Niin, paitsi sitten mä muistan kyllä niinku nyt mä pyrin muistamaan, shit! Pyrin muistamaan käyttämään sitä nyt jatkossa, okei? Okay? Koska se kuitenkin se helpottaa aika paljon. Mä haluan päästä sun selkään, kiitos! Niin, se helpottaa huomattavasti, varsinkin ton kuren käyttämisestä. Älkää huoliko, mä jatkossa muistan. Jatkossa Sami-poika muistaa. Et teet se mitään. Se et se nyt yhtään mitään. Aku taas kuoli. Okei, okay. No. Mitäs teet? Ai se loikkaa. Hyvä. Hessu oli oikee idis. Kattokee mikä. Hessu oli vittu mikä oikee idis sillä oli. Oh shit. Ash shit. Mun pitää täällä olla. Se laskin päänsä. Hessu, teet sä yhtään damagea siihen? Et. Hyvä. Koska mä en halunnutkaan, että teet yhtään damagea siihen. Oi, no. Fuck. Käytän. Ihan vaan siksi, että voin. No. No, come on, selkä, kiitos. Missä Hessu? Ah, se on siellä jossain alhaalla. Come on, miksi mä nyt putoon? Miksi mä putoon nyt koko ajan ton selästä? Ei pitäis. Hyvä, aku hiilas. Eikö se hiilas itsensä? Vittu miten itsekäs. Shit. Njou! Saakeli vittu. Kattokaa mikä spirit pommi sillä oli. Tiedän, että se olisi kyllä paljon siistiä, jos heittäisi ton koko systeemi niin mun päälle. Koko tommonen kunnon spirit bomb. Okei. Okei. Meillä on ihan hyvä tahti. Yllättävän hyvä tahti. Mä aika sinällään yllättynyt. Tosi paljon joutunut kyllä hiilaan, mutta... Me saadaan yllättävän hyvin manaa ne takaisin, kun mä hakataan tätä. Pääsen! Lopetta se helminen. Mitä sä teet? Ai sä menit alas. Hyvä.
Okay. Nope. Ah, fuck! Heal! Bloop! Musta alle vaan tuntuu, että oikeesti nuo hakuja ei syötä yhtään mitään. Okei, Come on, laske sitä peppua vähän. Ihan vähän se. Ihan peppu. Se oli hyvä. Vähän vielä. Mä haluun Come on, tyyppi. Come on, mä haluun vaan sun peppu. Onko ihan oikeesti? Oh shit, tämä on huono paikka olla. No. Ow, fuck. Heal! Rop! Sitten vähän tosta. Mä oon kohta sen viimeisen health parissa. Mitä ihmet sä nyt heilut? Herra jestas! Rauhoitu! Yeah, vähän se tolla tuolla. Nyt on viimeisen health parissa, nice. Se on okay. Ai sä... Nytkö sä sitten laskeut mulle, saakeli. Jesus, shit! Okei. Okay. Hyvä, aku heräs ja sit se herätti Hessun, hyvä. Eihän ne siis kuole, nehän vaan uinuu vittu joka sekunti siellä, kun ne pitää vaan on silleen, heltti menee alas, vaan on silleen, mä oon pakko ottaa vähän pienet okos. Sitten mä nukkuu siinä. Hyvä. Peppu oli oikein sävässä kos. Se vittu just nyt silloin, okei. Okay. Mä en tiedä yhtä mitä tossa tapahtuu, mutta se mä tykkään tosta. Jatka vaan samaa malli. Yeah! Voi jopa rapia vittu korvaakin välillä. Tässä kun on, tää on niin, ai, shockwave. No shockwave. Hup! Sä oot kohta kuollut! You're almost dead, bitch! You're almost dead! You will die! Okay, watch this. Ah, nyt! Come on! Yeah! Woo! Max HP lisä. Nice! Woo! Se ei ollut vaikee. Se oli kiva rento. Vitti taas mun webbikamera tökkii. Tää oli kiva rento niinku tappelu verrattuna mitä niinku kaks viimeistä tappelua oli. Se oli kiva nähdä tommosia vähän rentouttavia. Mhm. Sora, you did it. Hei, se on Riku. Hei, kun se oli Leon, sorry. What are you guys doing here? We came in this ship. This is our childhood home. We wanted to see it again. It's in worse shape than I feared. It used to be so peaceful. Don't worry. If we defeat Ansem, all should be restored, including your island. Really? But it also means goodbye. Once the worlds are restored, they'll be all be separated again. Everyone will go back to where they came from. Then I'll visit you guys with the coming ship. It's not that simple. Before all this, you didn't know about the other worlds, right? Because every world was isolated. Impassable walls divided them. The Heartless destroyed those walls. But if the worlds return, so will the walls. Which means coming ships will be useless. So you're saying we'll never... Me ei tule enää ikinä näkemään näitä. We may never meet again, but we'll never forget each other. Aww. No matter where we are, our hearts will bring us together again. Besides, I couldn't forget you, even if I wanted to. Hyvin. What's that supposed to mean? Hyvin hienon hetken mitä pilasit. Hyvä. Hurry, come and close the keyhole! Sora, good luck. Thanks. Thanks mun bye. Leon, Squall, whatever. Ihan mikä nimi haluat pitää. Se on ihan sama mulle, koska sä oot aina mun sydämessä. Vähän bromance. Bromance! Yeah, vihdoinkin! Piu! Piu! Hauskaa, vaikka tommonen tosi maaginen ovi, niin silti siitä kuulostaa tommonen täsmälleen samanlainen kuin toi tavan niin kuin ovi menee lukkoon. Kamaa, miksi tää nyt tökki? Mä en välillä ymmärrä mun konetta. Se välillä jaksaa ihan hyvin, välillä se on sillä, ei, mä en pysty tähän! Joka on tosi outo. Sillä on oma mieli. Se on oppinut sen multa. Thank you, Sora. I think the darkness has begun to weaken. But I can feel a powerful darkness growing somewhere far away. It's the heart of the darkness. It must be where Ansem went. Then we'll take the gummy ship and deal with both Ansem and the Heartless.
A worthy answer, Keyblade Master. We offer this power to aid your battle. Attain the power of fire! Jep, me saatiin Firaga. Sille Rili. Rili. Tämä on paras sitten mun yhtä iskua. Sora, your courage can bring back our worlds. Once the darkness is gone, all should return to its original state. Kairi will be back on the island. Most certainly, Herra Jumala. And you should be too. I can't go home till I find the Riku and the King. Yeah. Yeah, okay. Vihdoinkin me päästiin. Saatiin täällä kerran yksi bossi tässä alas, koska tää näköjään loppuvideo tästä Kingdom Hearts ei mitään muuta kuin boss-tappeluita, joten great! Mutta seuraavaksi mennään jälleen kerran eteenpäin, mennään hakemaan Ansen viimeisen kerran poikkeen täältä Zaglia, tapeta se. Toivottavasti. Ehkä. En mä tiedä. Se nähdään sitten ensi jaksossa. Ei, en mä usko, että ensi jakso vielä. Tai no en tiedä. Ehkä. Katsotaan, miten tää suhtautuu tää peli siihen. Mutta anyway, kiitoksia taas, kun olette mukana. Toista tykkänäppi tuota alapuolelta. Arvostaa todella sen teette. Musiikkaa kaverit, jos kelle vaan. Musiikkaa se oikein kaunea. Nähdään taas ensi kerralla. Ja se on moi moi!